Jeesus opetti. Hän opetti nimenomaisesti tavalla. Opetti kurinalaisesti niin näkemistä kuin parantamista kuin soturitaitoja. Hän opetti nimenomaisesti. Todellakin jedi-opetista. Sieltä monet jeditaidot. Myös salaiset, joita ei voi tässä puhua. Sieltä monet pelkotaidot, parantamisen, näkemisen, taidot. Tämä on itselleni selvää. Muissa oli tarkkaa, vaativaa, jopa kovasti. Jeesus vaati oppijoilta todella paljon asioita. Erittäin paljon. Tarkkuutta, varmuutta, huolellisuutta. Kaikesta, missä opetti. Kokonaisvaltaisesti, kurinalaisesti. Se ei ollut vain puhetta panavaneille, niin kuin Raamatussa esitetään. Se oli vahvaa, kurinalaista opetusta. Tavoite. Ja tämä on todellinen panavan ymmärtää. Tai vello panavan ja irtainen ymmärtää. Mitä se on oikeasti? Konkreettisesti. Oppia velhon, noidan, parantaa taitoja. Kuinka paljon siinä vaaditaan kurinalaisuutta, keskittymistä, tekemistä. Ei vain sitä, mitä puhutaan Raamatussa. Se on paljon kurinalaisempaa, paljon vaativampaa, paljon kovempaa oppimista. Oppimista hengelliseksi mestariksi, jota
voi sanoa noidan pouksi, velhon pouksi tai jenin pouksi. Tässä kaikessa olennaisena osana on myös soturitaidot, mitä tarvitaan siellä toisessa todellisuudessa, mikä joka ikinen velho noita ihmistä ei kohtaa. Vastustajat, jotka ovat näkymättömiä. Ja koittavat estää ja pysäyttää velhon, noidan tai jenin kulkea. Kyllä tällä päivälläkin tehtävä sama asia. Nyt palantajat ovat tämän huomanneet. Koska he, demonit, eivät haluaisi maan päällä, vaan kyykkäitä tahoja, kielimestoreita, velhomestareita ja luontamestareita. He yrittävät tuoda maailmaa tänne maan päälle, että täällä on vain se pimeys ja pahuus. Mutta vallanpuolen väki olemme toista mieltä asiasta. Samaa mieltä on myös minun mestarini Jeesus. Hän opetti samalla vaativalla, kovalla, kurinalaisella mestarinotteella Panavanejaan. Mutta valitettavasti nykyriskin uskon oppi hyvin paljon on romuttanut sitä oppia, mitä Jeesus oikeasti opetti. Jumala on rakkaus.